Oletko koskaan tavannut Herra Täydellistä? Jos et ole, mitä ajattelet tästä kaverista? No, minä koitan aina tehdä parhaani. Jos hyvät ihmiset pääsevät taivaaseen, niin hän jos joku on ensimmäisenä jonossa. Älä nyt. No Herra Täydellinen, oletko pitänyt kaikki 10 käskyä? No, aika lailla. Haittaako, jos me katsomme niitä ja miten hyvä oikeasti olet? Okei. Hyvä. Tässä on yksi. Älä valehtele. Herra Täydellinen, oletko koskaan valehdellut? Kukapa sitä ei nyt olisi koskaan valehdellut. No miksi kutsutaan sellaista ihmistä, joka valehtelee? Valehtelijaksi. Selvä. No entäs toinen käsky? Älä varasta. Oletko koskaan varastanut mitään? Edes kerran? En. Mutta juurihan kerroit minulle, että olet valehtelija. No, minä kerran varastin karkkia, kun oli ihan pikku kakara. Ja miksikä siis sanotaan sitä, joka varastaa? No, varkaaksi. Selvä juttu. Entäs tämä? Älä tee aviorikosta. Ai että on helppoa. En ikinä pettäisi omaa vaimaani. Hei komistus, miten se olisi hiukan... Oh, baby. Jeesus sanoi, että jos edes katsot naista himoiten, olet jo tehnyt aviorikoksen hänen kanssaan sydämessäsi. Niinhän se taitaa olla. Vielä yksi. Älä turhaan lausu Herran, sinun Jumalasi nimeä. Oletko koskaan käyttänyt Jumalan nimeä kirotessasi? No voi herra. Tuota, Herra Täydellinen, kutsutaan Jumalan pilkaksi. Jumala antoi sinulle elämän ja hengen ja kaikki, mitä sinulla on. Ja sinä olet vetänyt hänen nimensä lokaan. No niin, olet itse myöntänyt olevasi valehtelija, varas, joka on Jumalan pilkkaaja ja avion rikkoja sydämessään. Ja tässä on vasta 4 10 käskystä. Okei, myönnän, en ole täydellinen. Itse asiassa se on vieläkin pahempaa. Oletetaanpa, että voisimme laittaa sirun aivoihisi, joka tallentaa kaikki yksityiset ajatuksesi koko viikon ajalta. Ja sitten näytetään näitä ajatuksia jättimäisellä valkokankaalla kaikille ystävillisi ja perheellisi nähtäväksi. Se olisi todella noloa. Kyllä, tiedän. Raamattu sanoo, että Jumala tietää kaiken, jopa sydämesi salaisimmat ajatukset. No, mutta verrattuna joihinkin muihin, niin kyllähän minä sentään aikamoinen pyhimys olen. Se on kyllä totta, mutta Jumalan laki on standardi, ei ihmisten mielipiteet. Paitsi vaikka tekisit syntiä vain 5 kertaa päivässä yhdessä vuodessa, siinä olisi jo 1825 syntiä. Jos eläisit 70-vuotiaaksi, olisit rikkonut Jumalan lakia jo yli 127 000 kertaa. Ja tuomiopäivänä vastaat itse jokaisesta synnistäsi. Raamattu sanoo, jokainen meistä vastaa itse teoistamme Jumalan edessä. Mutta Jumalahan antaa minulle kaiken anteeksi, niinhän. No, yritetäänpä tätä oikeudessa. Hei, kato. Tiedän, että olen rikkonut lakia, mutta katsopako, kyllähän sinä voit vähän antaa löysää, vai mitä? Vain korruptoitunut tuomari hyväksyisi sen. Hyvä tuomari sanoisi sen sijaan, oikeus vaatii, että maksat rikoksistasi. Jumala ei ole korruptoitunut tuomari. Hän on pyhä, vanhurskas tuomari, joka vihaa syntiä. Jeesus varoitti, että tuomion päivänä kaikki ne, jotka ovat tehneet syntiä Jumalaa vastaan, olisi oikeutettua heittää kauhean paikkaan nimeltä kadotus. Ikuisuudesta ei olisi enää mitään mahdollisuutta paeta. No kuka sitten ylipäätään voisi päästä taivaaseen? Siihen on vain yksi tie. Jumala rakasti maailmaa niin paljon, että hän lähetti poikansa Jeesuksen elämään täydellisen elämän. Hän ei langennut yhteenkään syntiin. Sitten Jeesus tarjoutui ottamaan rangaistuksen kaikkien muiden ihmisten tekemistä synneistä. Häntä ruoskittiin ja lyötiin ja hänet ristiin naulittiin ja hän kuoli, että me saisimme iankaikkisen elämän ja vapauden. Sitten Jeesus nousi haudasta ja voitti kuoleman. Sinä et voi ansaita iankaikkista elämää, se on Jumalan lahja. Ja kaikille, jotka nöyrtyvät tulemaan Jeesuksen luokse, hän antaa kaikki synnit anteeksi. Pesee sinut puhtaaksi ja antaa sinulle uuden sydämen ja uuden tulevaisuuden. Raamattu sanoo, jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Joten lopeta itsellesi eläminen, käänny synneistäsi ja tule Jeesuksen luokse. Tämän jälkeen lue Raamattua ja noudata sen ohjeita. Etsi itsellesi seurakunta, jossa voit kasvaa. Sitten mene ja kerro muillekin ihmisille nämä ihmeelliset, hyvät uutiset.